Riitä. Ei riitä, ei löydä fisikella tuostakaan vielä sitä rakoa, mutta lähellä se on nyt koko ajan. Fisikella vääntää, nyt taitaa mennä ohi, mutta... Ei vieläkään, taisi osua osu. Vähän. Kontaktia. Kontaktilajin näköjään Formula 1 on, mutta Michael Schumacher pystyy pitämään tuo paikkansa. Hyvää vääntöä käydään radalla, nyt lähtee fisikella jälleen sinne sisälinjalle. Katsotaan pystyykö Schumacher ainakin tässä ensimmäisessä mutkassa helpon oloisesti, mutta miten tämän mutkan jälkeen sitten tilanne kehittyy. Ei vain pääse fisikella ohi Schumacherista, vaikka lähellä on, ja kuten näette, niin kyseessä on kontaktilaji. Kyllä se siinä on. Renkaat kirjaimellisesti vastakkain herrat ajavat, ja Schumacher pystyy tuon paikkansa pitämään kuitenkin. Melkoista sinnittelyä on Schumacherinkin meno tällä hetkellä, ja kerrotaan se, että Nico Rosberg on kilpailussa tällä hetkellä kuuden.